No niin, hyvää keskiviikko uomua kaikille ja hello ladies and playboys, boys and girls. This is the Wednesday morning, eli Sunday Wednesday, eli kesäinen keskiviikko ja vähän tuossa oli vaateongelmia, kun on pikkusen tullut läskiä, niin ei oikein mahdu. Alkaa kohta kaljamahaa näkyy, vähän sen, jonkun verran alkaa kaljamahaa kohta näkyy meikäläisellä. Niin ei tullut, tota, ei mahdu, tietyt housut oli niin hito hyvät housut, mulla on tossa pari farkkua. Ei vaan mahdu, kun tulee kaljamahaa eteen. Vituttaa se niin saatanasti, kun ei mahdu housut jalkaa. Jep, mutta ei siitä sen enempää niistä housujen mahtumisista, kun vaan läskiä tulee, niin täytyis. Tuossa mä just tein pieniä laskelmia. Tai tein pieniä laskelmia. Mä avaan tästä muutamat kirjeet tähän valmiiksi. Onks tää nyt se yksi, mitä mä haluaisin kattoo? Joo. Noin. Noin. Niin. Tein pieniä laskelmia tätä. Taittis olla vähän ylimääräistä, noin 1000-1500, niin sillä sais ainakin sellaiset ulkoilu, eikö pyöräily, talvivaatteet, niin voisi talvellakin pyörällä, kun on talvirenkaat. Talvirenkaat on, ne testataan, että jos niillä ensi, nyt tuleva talvi sitten saatais pyöräiltyä, niin siihen tarvittaisiin 1500, ainakin se 1500, että saatais sellaiset talvipyöräilyvaatteet, että ei tarvitsisi hetkeen ostaa mitään talvipyöräilyvaatteita, niin tarvitsisi ylimääräistä. Ei meikäläisellä ole varaa ostaa talvipyöräilyvaatteita, ne maksaa 500 heti, helposti. Ei mulla ole sellaisiin varoihin ostaa heti talvipyöräilyvaatteita, mutta ei siitä sen enempää ja sen kestävyydestä. Nyt lähdetään näihin kirjeisiin. Meikäläisellä on kolme laskua. Tässä on kaksi samaa laskua. Tämäkin on maksumuistutus. Tämäkin on muistutus, että minulla on jäänyt muka maksamatta tämmöinen niin kuin Interpedian vuoden 2018 jäsenmaksu. Mä en tiedä, mulla ei ole haavistustakaan, että mikä jäsen tää on. Enkä ole ikinä kuullut tällaisesta, niin mä en tiedä tästä jäsenyydestä yhtään mitään. Niin semmoinen maksumuistutus mukaan mulla on jäänyt muka maksamatta, niiden jäsenmaksu on muka jäänyt maksamatta. Kaksin kappaleen. Sitten toinen on taas kans tämmönen, mikä on maksumuistutu. Pitäisi heti maksaa 27 euroa heti maksaa, enkä tuu maksamaankaan. Tääkin on muistutus Suomen kamppurayhdistyksen jäsenmaksu. Eiku tää oli mikä, tää ei ollut kuin Suomen Kamppura jalkayhdistyksen jäsenmaksu, niin se oli. Niin. Että semmonen tapaus. Tommonen. Sen niminen tää on. Muistutus Suomen Kampuran jalka yhdistyksen jäsenmaksu. Semmonen niminen se oli se. Näin. Että semmoiselta, sen tapa, sellainen kirje. Ja tästä mä en tiedä yhtään, mikä tää sitten on. Toi. Mikä toi on sitten. Näin. Semmonen tapaus. Sellaisia jäsenmaksuja vaan meikäläisille pärähtelee tänne vaan niin paljon kuin lähtee. Nyt on kaksin kappaleen samaa laskua ja tällaista kaksin kappaleen samoja laskuja. Että semmonen tapaus. Tästä mennään eteenpäin ja tämmönen tapaus, kyllä näitä mahtuu meikäläiselle tulemaan. Enkä ota näistä stressiä, noista laskuista mitä tulee, niin mä en ota stressiä yhtä. Että katsotaan mitä tänään tulee, mä käyn postipaketteja tänään hakemassa ja katsotaan mitkä jalkapallopelit tänään tulee ja tällaista. Ja ulkona on mahtava ilma, että
lämmintä piisaa. Lämmintä piisaa, totta kai lämmintä piisaa, niin tota... Pitäkkiä kahvia nuomariin, niin... Tällaista joudun jopa tuulettimen laittaa pöhiseen tähän, kun tässäkin paistaa aurinko tänne päin, niin täällä on kuuma tällä puolella ja... Tämmöstä, mutta eiköhän se tästä mennä eteenpäin, ei muuta kuin oikein mukavaa keskiviikkoa, niin kyllä se tästä, niin... Toivottavasti meikäläinenkin saa niitä talvipyöräilyvaatteita jostain hankittua tulevalle talvelle, että päästään talvella testaamaan talvirenkaita. Polkupyörän talvirenkaita testaamaan, voisi talvellakin heittää matkoja, sitten kun on sellainen olo, että nyt voisi lähteä pyöräilemään, mutta kun ei ole... Sitten vaatetus on tärkeää, että ei palellu, kun pyöräillään, niin saa sellainen hyvät varusteet, hyvät talvivarusteet, ja ne maksaa. Niin pitäisi jostain saada siihen vähän rahoitusta. Jostakin se täytyisi hommata, mutta täytyy yrittää säästää jotenkin. Ja tämä kesäkuu on muutenkin tällaista tylsää aikaa, ei kesällä ole yhtään mitään, olisi jo heinäkuu. Heinäkuussa on kaikki, heinäkuussa on niin jees, niin kuin muistatte viime heinäkuun oli se heinäkuussa synttärit 15 päivä, ei kun 17 päivä, sitten oli toiset synttärit heti 25. päivä ja sitten heinäkuun lopussa, viime vuoden heinäkuun lopussa oli se tatuointi ja todettiin tatuointia, niin siinä oli hauskaa heinäkuussa, oli hienoa heinäkuun kolmet eri juskat ja tällä vuonnakin on synttäreitä kaksin kappalein ja sitten on se vielä se, ensiksi on se 13. päivä, mikä on ihan vitsi jees, se perjantain 13. päivä, se on yksi paras päivä. Sitten siihen heti perään tulee 15. päivä, 13. päivä on perjantai, niin siitä menee perjantai, lauantai, sunnuntai, kolme päivää, niin heti synttärit tulee siitä, sitten siitä menee viikko, vähän yli viikko, keskiviikko, 25. päivä, niin sitten toiset synttärit, niin siinä on kolme kovaa juttua heinäkuussa, niin saisi olla jo heinäkuu, mä odotan jo niin saatanan nopeasti heinäkuuta. Tässä on vielä niin monta viikkoa heinäkuuhun aikaa, että olisi jo ne tietyt heinäkuun päivät tulossa, mä ootan jo kuin kuuta nousevaa. Ensiksi mä odotan 13. päivää, sitten 17. päivä, sitten 25. päivä. Siinä on kolme kovaa päivää. Siinä on niin kovaa päivää, että pääsee juhlimaan. Ja sekin on erityisesti yksi parhaita päiviä. 25. päivä. Meikänen täyttää 10. Ajattele, Niilo kanava täyttää 10. Niilo 22 täyttää 10. Eikö se ole hienoa, kun Niilo 22 täyttää 10? Eikö se ole hienoa? Meikänen on tupettanut 10 vuotta tässä ihan kohta. Näin. Ei tiedä, onko siellä hirveästi meitä vanhan liiton tubettajia, jotka olisi tubettanut niin pitkään. On siellä varmaan jotkut, onko sitten näistä tietyistä uusista tulokkaista, jotka on tullut sitten vanhan liiton tubettajien jälkeen sitten tubettamaan nämä markkinatubettajat, jotka käärii massit, niin onko ne tubettanut kuinka pitkään, mulla ei ole mitään hajua, että onko siellä sellaisia, jotka on tubettanut enemmän kuin 10 vuotta. Että on se kyllä jännä, että ensiksi aloittaa tubettajat, ensiksi tulee sellainen harrastusmahdollisuus, että voi harrastaa, ja sitten yhtäkkiä tulee se tietty taho ja tekee siitä harrastuksesta semmoisen, mikä vie vähän niin kuin vie sitä harrastuksen kiinnostusta latistaa, että tehdään harrastuksesta rahakone, niin se ei mun mielestä ole mistään kotoisin. Ei yleensä, jos sä harrastat jotain, niin sä harrastat jotain, se ei ole rahakone. Harrastus ei ole rahakone. Työ on erikseen, on työ ja harrastus, ja ne pidetään erillään. Niitä ei sotketa, harrastusta ja työtä ei sotketa keskenään. Niin se mun mielestä... Ei, se ei kuulu. Se, että sä liität harrastuksesi työhön. Sulla on työ, missä sä käyt töissä. Sit sä harrastat, niin sä harrastat. Jotka sä sotke niitä keskenäs. Niinku keskenäs niitä. Mutta jos näin on, niin sitten on näin. Mutta mulle se on ihan, että harrastusta mä en sotke keskenä. Että työ ja työ, ne on erikseen ja sitten on se harrastus. Niitä ei keskenään sotketa, niin siitä ei tule yhtään mitään kuin sanomista. Silloin menee harrastuksesta maku, kun se alkaa muuttua liialliseksi työksi. Sitten jos harrastus on vähän niin kuin työtä, niin sitten se on maku mennyt siitä. Sitten se ei ole enää niin hauskaa, mutta ei siitä sen enempää. Tulipahan tämäkin luikahdettua ja tämäkin monia närästää aika saatanasti. Mutta
ei voi mitään. Sellaista se elämä on. Kaikkia ei voi miellyttää. Nyt vaan tuuletetaan niin paljon kuin voi tuulettaa, kun täällä on kuuma. Ulkonakin, tossakin, kun mulla oli yksi paita päällä, jonka mä ajattelin, että mä laitan tänään sen päälle. Mutta en mä voi se paita päällä tuo parvekkeella. Pystyyköhän olemaan tässä paidassa. Ja täällä on meikäläisen kaveri, Snoopy. Tenavasta, tenavien koira. Jaska Jokusen koira on Snoopy. Jaska Jokusen koira ja se on meikäläisellä täälläkin. Täälläkin on meikäläisen oma Snoopy on tässä. Tässä on meikäläisen oma koira. Tässä on meikäläisen oma koira. Snoopy. Läpsytteli. Näin. Siinä se on. Ja siinä on vaan kuva siitä. Siitä on kuva siinä ja siinä se on itse Snoopy on siinä. Mutta ei tässä sen kummempaa, niin näillä mennään eteenpäin. Ei kannata ottaa hirveätä pulttia meikäläisen sanomisista. Nämä on vaan meikäläisen sanontoja. Tämä ei ole sinulta yhtään pois. Vaikka mä kuinka tässä sanon niin... Nämä on meikäläisen näkökulmasta nämä asiat. Ja sulla on oma mielipide, mutta siitä ei kannata hermostua meikäläisen sanonnoista. Niin kun osa ottaa sen tunteisiin aika pahasti. Se ottaa sinne kannikkaan. Aika pahasti se tulee jaloille. Se tulee niin pahasti jaloille, että ei voi mitään. Että meikäläisen sanonnat taitaa osua aika pahasti jaloille, mutta ei voi mitään. Sellaista se elämä on. Mennään eteenpäin. Hymyillään. Ihan mukavaa, että on lämmintä. Mutta tiedän, kun tähän huoneeseen, kun tulee tähän olohuoneeseen, niin sitten huomaa, kuinka tässä olohuoneessa huokuu se lämpö ja se kuumuus, joka on, niin se on tuskaa. Se on meikäläiselle tuskaa, se tietty lämpöys. Tässä pitäisi olla viileän, rauhallinen. Tosi viileä ilma pitäisi olla, mutta ei, kun tänne tulee aurinko paistaa heti, niin se on niinku, taisi niinku saunan jälkilämpö olisi tässä huoneessa. Niin se on tuskaa, tosi tuskaa, mutta ei tässä sen kummempaan näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Viettäkää mukavaa keskiviikkoa ja hymyilkää, olkaa iloisia. Hymyä huuleen!